Hyvää huomenta. Nyt kello näyttäisi olevan tasan 8:30 ja näin tässä kahvikupin ääressä. Olisi tarkoitus viettää seuraavat 45 minuuttia. Ja otsikko näkyy siellä teillä screenillä, eli tarkoitus olisi syventyä tähän valmentavan esimiestyön ja esimiehen arkeen ja maailmaan näiden 3 vuoden aikana. Mun nimi on Vesa Ristikangas ja tässä mun vieressä piti istuman samaa sukunimeä oleva Marja Riitta, mutta tuossa aamulla kotona kun herättiin, niin viesti oli ilmeinen, eli sen verran oli flunssa ja pääkipu, että todettiin, että parempi, että Marja Riitta jäänyt sinne lepuuttamaan aivojansa ja mä hoidan tässä kohtaa sitten yksin tämän 3-wattisen. Mutta asia ei siitä miksikään muutu ja sen tärkeys ja kovasti ollaan intohimoisesti tätä aihetta pohtinut ja kirjoittanut siitä ja siitä voin jakaa myös sitten teille myös, jotka siellä koneiden ääressä olette. Muutama käytännön asia ensiksi, eli niin kuin huomaatte, niin siellä slaidit on vähän päivittämättä, eli minä vedän tätä kokonaisuutta ja meille ei ole, tai minulla ei ole täällä nyt sitten yhteyksiä teidän ääniin, mutta sen sijaan ajatuksista olen kovastikin kiinnostunut, eli jos tulee jotain kysymyksiä, ihmettelyä, niin toi questions-kenttä siellä teidän paneelissa, niin sinne vaan reilusti kysymyksiä tai ajatuksia peliin. Sitten jos tulee jotain tekniikan kanssa hankaluuksia, niin tosiaan Halosen Heidi on tässä tausta-ammattilainen, joka sitten hoitaa näitä, ja tuossa hänen puhelinnumeronsakin. Jos ja kun, toivottavasti ei tule ongelmia näistä, mutta jos tulee, niin silloin myös voi tuonne questions-kenttään laittaa sitten näitä havaintoja myös tämän tekniikankin suhteen. Mutta joo, tästä taustaa. Ja sitten kun lyhyesti vähän sitä, että mistä tämä meidän maailma kumpuaa ja miksi tämmöinen teema, valmentava esimies, niin tuolla niin mun takana ja tuossa kuvaruudullakin näette noin 2 logoa, eli tämä Bomendis ja alla Coaching House ja sitten vähän niin kuin toistepäin samat nimet. Ollaan kaksi yritystä tässä, mutta samat toimijat ja samat tekijät. Hiukan eri lailla kuitenkin toimitaan, eli tässä Bomendiksen puolella, eli tuo vihreä logo, niin siellä rakennetaan nimenomaan tämän valmentavan otteen ympärillä näitä esimiesohjelmia. Eli yrityskohtaisia ratkaisuja ja sitten taas Coaching Housein puolella koulutetaan muun muassa ammattikoutseja Suomeen ja myös semmoisia esimiehiä, jotka haluaa sitten todella syvä oppia sitten tätä valmentavaa otetta, niin siellä on meillä niin sisäisille kehittäjille esimiehille sitten tosiaan omat ohjelmansa tässä Coaching Housein puolella. Ja puhutaan niistä systeemisestä otteesta ja se on se, mitä sillä puolella niin kuin viedään eteenpäin. Ja nyt kun tässä sitten lähdetään tätä maailmaa katsomaan, niin vähän tämmöisellä ajatuksella tätä olisin teille juoksuttamassa. Eli aluksi vähän orientaatiota ja sitten sitä kautta niin kuin luodaan ensiksi niin kuin kuvaa siitä, että mitä se tarkoittaa niin kuin yksilövalmentamisen kannalta tämä esimiestyö. Ja sitten jos siitä otetaan askel kohti tiimin valmentamista, niin minkälaisia ikään kuin lisäulottuvuuksia tai myös ehkä osaamisia sitten vaaditaan. Ja lopuksi vedetään sitten vielä yhteen, että ollaan Downer niin kuin pääteessä tässä webinaarissa. Joo. Ja tosiaan virittäytymistä voisi niin kuin pohtia tämän kysymyksen kautta, että mistä se niin kuin kertoo tai jotenkin, miksi valmentava ote? Onko tämä joku trendi, joka me tulee ja menee, vai mikä se niin kuin syntytarina on? Et kuitenkin sitä nyt sen, sanotaanko, 10 vuotta on nyt ainakin omassa päässä niin kuin esimiesnäkökulmasta yritetty asettaa esimiehelle, että sinun pitää olla valmentavasti toimiva tai tämmöinen coachi. Ja mä uskon vakaasti, että se ei tule jäämään miksikään trendiksi, vaan se tapa toimia ylipäätään on vaan niin tehokas ja toimiva, että
että sillä vaan saadaan niin paljon enemmän irti kuin tällä ehkä perinteisemmällä johtamisprinsiipillä tai filosofialla, mitä tuossa edellinen noin 100 vuotta on ainakin niin kuin käytetty. Ja jotenkin se kulminoituu se tausta myös siihen, että jos ajatellaan niin kuin järjestyksen ja epäjärjestyksen kautta tätä maailmaa, miltä se näyttää, niin siellä niin kuin vielä elettiin tovi sitten semmoista aikaa, jossa selkeästi niin kuin ongelmat, jotka tuli eteen, niin ne oli niin yksinkertaisesti mallinnettavissa. Löydettiin syy-seuraussuhteita ja jotenkin maailma oli kuitenkin niin kuin kontrollissa. Ja sitä kautta myös niin kuin esimiestyöhön löydettiin niin kuin helposti ratkaisuja ja koska ilmiöt ymmärrettiin. Mutta sitten kun mennään vähän niin kuin pirun verran monimutkaistumisempaan maailmaan, niin ne syy-seuraussuhteet ei enää ihan samalla tavalla ollutkaan mahdollista löytää. Toki asiantuntemuksella saatiin sitä hahmottelua tehtyä, mutta mitä syvemmin tavallaan edellytettiin kuin syvä asiantuntijuutta, että päästiin siitä toimintaympäristöstä niin kuin käsiksi. Oli sitten kyseessäpä laajempi markkinaliikkeet, mutta yhtä lailla myös sitten siellä, mitä siellä niin kuin yrityksen sisällä on niin kuin tapahtumassa. Ja nyt jos tämä vähän niin kuin ajattelin tämmöisenä kaarina tai jatkumona, niin sitten nyt tämä niin kuin kompleksisen maailman ikään kuin realiteetit iskee ja puskee niin kovasti, että yksinkertaisesti tietämistä ei vaan voi olla, ei niin esimiehen päässä tai kenenkään muukaan yksilön päässä, vaan siellä tavallaan se ennakoimattomuus on niin vahvaa, että ja jotenkin ollaan pitää olla koko ajan jotenkin niin kuin iholla. Silloin tarvitaan kaikkien aivoja käyttöön. Ja sen takia tavallaan niin kokeilu, ymmärtämisen, yhdessä ymmärtämisen maailma on niin kuin arkipäivää, jos haluaa menestyä. Eli tavallaan siirtyminen tuolta selkeästi järjestyksen maailmasta kohti tuota epäjärjestyksen maailmaa, niin se on se ikään kuin ydin. Ja sitten vielä jos sitä niin kuin luo skenaarioita eteenpäin, ja tietysti joissain kohtaa jo onkin, että ollaan menty niin kuin ihan puhtaasti kaaoksen maailmaan, jossa ei ole niin kuin ennakkomalleja, ei tiedetä mitä tehdä, on vaan niin kuin reagoitava. Ja tietysti se, että miten sinne sitten yksilöt toimii näissä niin kuin ihan äärimmilleen viedyn epäjärjestyksen tilanteessa, niin siinä voisi sanoa, että on niin kuin kaksi perusmallia on se, että jotenkin luovutetaan ja vähän niin kuin passivoidutaan tai sitten otetaan se aktiivinen ote ja lähdetään sitten toimimaan ja sitä kautta oppimaan siitä systeemistä. Eli tavallaan tämä kompleksisuus elää niin vahvasti, että siellä se perinteinen esimies tietäjänä ei vaan enää toimi. Ja siihen nyt sitten tämä valmentava ote ja ajattelutapa tuo ihan uuden kulman. Eli viime kädessä kyse on sitä yhteisestä merkityksen luomisesta, jota sitten esimies yhdessä sen oman lähitiiminsä kanssa lähtee sitten rakentamaan sinne omaan arkeen. Ja sitten jos katsotaan sitä vähän niin kuin toistepäin, tai toisella tavalla toisin sanotettua tätä samaa jatkumoa, niin tuolla sitä on niin kuin johtamisideologioiden kautta, niin tuo perinteinen kaikki tietävä pomo tuolla auto-asemalla alhaalla autoritäärisenä toimijana. Sitä edelleen on, niin Suomessa kuin maailmallakin, mutta onneksi sen ikään kuin haastajat on saanut jo vallattua alaa ja hyvä niin. Ja tuossa keskellä on sitten kuvattu sitä ikään kuin jonkinlaista äärivastaliikettä, rekyyliä, joka syntyi erityisesti tuossa 90-luvun niin kuin puolella, kun lähdettiin tekemään näitä tiimimalleja, jossa hyvinkin demokraattisella otteella lähdettiin niin kuin korostamaan sitä jotenkin, että sit esimies on yksi joukosta ja vielä ehkä äärimmilleen vietynä vähän itseohjautuvien tiimien ihannointi korostui. Mutta siinä silloin jo syntyi tietyt haasteet, jotka kuitenkin liittyy ihan ryhmädynamiikan lainalaisuuksiin, että ei se tiimi vaan itsestään ohjaudu
siellä se johtajuus ryhmässä aina on, ja se, mikä on se johtajuuden laatu, niin määrittelee pitkälti myös sen onnistumisen. Jos esimies lähtee takaa vasemmalle siitä tiimistä, niin se nyt on aika huono ennuste sille, että se siitä koskaan niin kuin huippujoukkueeksi syntyy. Sitten on vielä tämä kolmas positio tai kolmas ikään kuin vaihe, jossa nyt tämä valmentavan otteen maailma on hyvinkin niin kuin totta. Eli silloin niin kuin se sellainen hyvin tasavertainen ihminen ihmiselle suhtautuminen on se perus niin kuin arvomaailma siellä pohjalla. Ja jossa se yhteistyön potentiaali ikään kuin saamiseksi vähän niin kuin edellytetäänkin vähän erilaisissa positioissa olemista. Ja siitä kohta vähän lisää. Mut tavallaan ei enää olla sen niin kuin vallan kautta toimimassa, vaan olennaista on se luottamussuhde ja miten se esimies kykenee rakentamaan sen luottamuksellisen suhteen, niin siitä on kysymys. Sitten tätä äskeistä kuvaa, jos vähän vielä palastelee niin, että on toi vähän niin kuin vasemmalla puolella on ehkä niin kuin perinteisemmän johtamisideologian mukaista toimintaa ja sitten on vähän niin kuin vastin parina se, että miten se näyttää sitten valmentavan filosofian kannalta toimimisena. Ja jos tuota nyt tuossa muutamia nostaa esille, niin vähän niin kuin janoina, että on toisaalta se tietämisen maailma, esimies ja valmentaja vetäjä tietää, ja sitten toisaalta se, että luottaa siihen, että se tietäminen on siellä ryhmässä, että se ei ole se valmentajan tai esimiehen yksin oikeus tietää. Sen sijaan, että niin kuin kerrotaan, niin sen tilalle tulee paljon kysymistä, yhdessä ihmettelyä ja kiinnostusta toisten ajattelusta. Prosessi on viattu tällä perinteisen mallin mukaan ja on hyvin turvallista toimia siinä. Ja usein vetäjä on ollut siellä niin kuin arkkitehtina, mutta sitten taas jotenkin osallistetaan ja aktivoidaan sitä porukkaa entistä enemmän. Ja sitten taas tulee perinteisessä maailmassa on se niin kuin keppi ja porkkana toiminta vähän niin kuin palkitsemisen mallina. Ja taas sitten tässä valmentavassa maailmassa niin sen imuohjautuvuus ja todella se, että haetaan se energia, joka siinä systeemissä on, ja kuunnellaan sitä ja annetaan sille tila ohjata sitä laivaa. Yksin tekemisestä, yhdessä tekemiseen ja paljon keskustelua sen sijaan, että olisi monologia. Ja jotenkin niin kuin virheidenkin suhtautuminen on siihen, että halutaan oppia niistä virheistä. No joo, siis saatte vähän kuvaa siitä, että miten niin kuin kaksi paradigmaa on tällä taustalla ja hyvinkin eri tavalla ne näyttäytyy sinne arjen johtamisessa. Ja mua kiinnostaa nyt tähän alkuun vähän teidän näkökulmat suhteessa siihen organisaatioon, missä te elätte. Nyt ei kannata siis miettiä sitä omaa toimintaa, toki sitäkin voi tehdä, mutta jos tässä nyt hakisi näiden kahden ääripään kautta sitä, että miten sinä näet sen. Nyt sinä toi ykköskohta tai on nyt tarkoittaa siis perinteisen toiminnan paikkaa ja taas sitten vitonen siellä menee sinne valmentavaan otteeseen. Sellainen puolisen minuuttia käykääs laittamassa sinne raksit ruutuun. Okei. Aika lailla Gaussin käyrämäinen jakauma sinne tuli, niin se toi kolmas kohta nyt on vähän semmoinen näin kun jälkeenpäin ajattelen vähän niin kuin tylsä. Eli silloin saitte oikeuden, niin jo nyt se näkyy tässä nämä tulokset. Saitte oikeuden olla vähän niin kuin keskellä, eli en tiedä kumpaan suuntaan olisitte ollut kallellaan. Mutta jotenkin varmaan kertoo myös siitä niin kuin johtamiskulttuurin muutoksesta, että jotenkin tällä janalla me ollaan, ja mikä
mikä niin kuin sinänsä hyvä yksinkertainen niin kuin kehikko myös sille, että jos haluaa sen oman porukkansa kanssa ruveta käymään sitä keskustelua laajemminkin, että miten me näemme oman toimintamme suhteessa näihin kahteen niin kuin pääelementtiin, niin siitä on hyvä lähteä liikkeelle. Mutta summa summarum, tämä on niin kuin se konteksti, jossa sitä valmentavan esimiestyön ikään kuin elämistä tai rakentumista tapahtuu. Joo, mennään sitten eteenpäin. Ja ennen kaikkea nyt sitten sitä kohden, että jos ja kun yksilöitä ja myös tiimejä tietysti, mutta erityisesti yksilöitä se esimies lähtee valmentamaan, niin mitä me sillä tarkoitetaan? Mistä minä tiedän esimiehenä, että nyt valmennan ja nyt taas sitten en toimi valmentavalla ajattelulla? Kiteytetysti tässä kuvassa on se ikään kuin ydin ikään kuin ajattelu. Tuossa aikanaan Maritan kanssa kirjoitettiin 2010 tuota kirjaa Valmentava johtajuus, ja sinne tämä kuva hahmottuu. Ja kiteytetysti kyse on siitä, että nämä perinteiset ikään kuin managerin ja liiderin roolit, jossa on sitä suorittamisen ja aikaansaamisen ikään kuin fokusta managerin puolella, ja taas liideri katsoo sitten enemmän eteenpäin ja jotenkin sen suunnan näyttämisen ja ihmisten johtamisen ulottuvuuden kautta, niin nyt tämä coach, ikään kuin hattu, tuo siihen semmoisen, se ei pelkästään uusi ulottuvuus, vaan se on oikeastaan semmoinen asenne, suhtautumistapa, joka heijastuu sitten näihin kahteen muuhun ylempänä olevaan rooliin. Eli silloin rakennetaan sitä merkitystä ja niin kuin luodaan semmoista yhdessä ajattelukulttuuria. Ja miksi näin? Nämä samat palurat vähän toisin asemoituna, niin tämä coachin rooli ohjaa tai antaa sen ikään kuin vallan, jos nyt puhutaan niin sitä vallankäytöstä, niin se siirtää sinne koutsattavalle tai johdettaville sitä vastuuta ja valtaa. Ja niin kauan kun se ikään kuin painopiste on tässä niin kuin managerimaisessa tavassa johtaa, niin silloin esimies pitää sitä vallasta tiukasti kiinni. Eli siitä on kysymys, ja sitten tämä toi sama kuva vielä vähän toisessa ulottuvuudessa, eli toi managerin ja liiderin rooli tuolla, niin se koutsaavan otteen perusta, niin se on tosiaan tulee syvemmältä, se niin kuin rakentuu noiden pilareiden mukaan, joita tuossa on nyt kuvattu, mutta olennaista niissä pilareissa on se, että siinä on toi 90% ainakin on sitä asennetta ja vaan 10% tekniikkaa, että se ei ole mikään semmoinen, että olenpas nyt coachi ja laitan coachin hatun päähän ja sen jälkeen, kun olen käynyt sen mun keskustelun, laittaisin coachin hatun pois ja sitten taas jatkan noin normaali esimiestyötä. Ei. Ja tämä on nyt semmoinen, että jos jotain tästä nyt muistatte tästä aamusta, niin se on se, että se coachaava esimies, valmentava esimies, se on koko aika läsnä. Se on ihan koko aika läsnä. Ja myös silloin, kun toimii niin managerin kuin liiderin roolissa. Kyse on siitä, että kuinka sä suhtaudut niihin toisiin. Ja miten se suhtautuminen on? Se on nyt tässä noissa kohdissa vähän niin kuin kiteytetysti kuvattu, että sulla on kyky olla hetkessä, jotenkin läsnäolo ja kohdata se toinen. Fokus toisessa on sitä, että sulla on osaamista ja ennen kaikkea halua kiinnostua siitä, mitä se toinen ajattelee, mitä sen toisen päässä tapahtuu. Eli ei niinkään se oma ajattelu, vaan se, mitä tapahtuu sen toisen päässä. Sitten fokus erilaisuudessa suuntaa huomioon siihen, että kuinka se esimiehenä mä hyödynnän sen yksilön uniikkiuden ja erilaisuuden. Ja sitten toi yhdessä tekemisen palkki tuolla ylimpänä jotenkin keskittää huomioon enemmän siihen tiimivalmentamiseen ja siihen, kun me yhdessä saadaan enemmän aikaiseksi. Tuo fokus luottamuksessa on niin kuin, kirjateknisesti vaan tai kuvassa mukana noin vaakasuorana, mutta se ajattelu tuossa taustalla on se, että tuo nuoli, joka tuolla taustalla on punaisena tässä kohtaa, niin se on se luottamuksen rakentumisen nuoli, joka kasvaa koko ajan näiden palkkien ikään kuin edistymisessä. Mitä enemmän sä luot sitä pysähtymisen ja kohtaamisen kautta sitä suhdetta kiinnostumalla toisesta, ja ottamalla huomioon sen erilaisuuden, niin sieltä rakentuu se
se tuota, luottamuskin ja ne tehot siitä, siitä yhteistyösuhteesta. Mun pääviesti, valmentava esimies, on koko ajan valmentava esimies, eikä vaan silloin, kun käy sen kehityskeskustelun tai jonkun muun one-to-one. Muistakaa tämä. Ja vielä kiteytettynä tämä määrittely, mistä valmentavassa esimiestyössä on kysymys, niin silloin ollaan, ollaan niin kuin hyvin tämmöisessä perustasavertaisessa suhteessa, jossa sen arvostavan, osallistavan ja tavoitteellisen yhteistoiminnan piirteet näkyy. Eli vielä kerran tavoitteellinen, arvostava ja osallistava. Siinä on, siinä on niin kuin valmentavan esimiestyön niin kuin kivijalka. Jos nämä tapahtuu, niin silloin se potentiaali, joka yksilössä on, niin tulee käyttöön, niin yhtä lailla se ryhmän, ryhmäpotentiaali sitten saadaan, saadaan niin kuin hyödynnettyä. Kaiken perustana on, on luottamus, joka, joka tavallaan siitä ajattelutavasta, suhtautumistavasta lähtee rakentumaan. No mitä sitten tarkoittaa osaamisina, jos olen yksilöiden valmentaja? Perustuu tähän valmentavan esimies nimi valmentava esimies nimiseen kirjaan, jossa Marjoriitta ja kolmas tai toinen kollegani Leni Grünbaum on, on, on sitä tuossa tehnyt 2014 itse asiassa on julkaisuvuosi. Siinä on silloin vielä vähän näköjään väärä vuosi. Joka tapauksessa et niin kuin näihin aika pitkälle kiteytyy se osaaminen sitten, kun olen valmentavasti toimiva esimies, joka, jossa on paljon asiaa ja ehkä semmoinen pääidea on kuitenkin se, että et toi haastamisen taito on, on se, mikä helposti unohtuu, kun on kuunnellut nyt satoja esimiehiä, sitä esiymmärrystä siitä, mitä se valmentaminen on. Et valmentaminen on toki sitä kuuntelua ja sen kiinnostuksen osoittamista ja sen niin kuin uskon luomista siihen, että mä luotan siihen, että tämä kaveri osaa hommansa. Ja osaan tehdä kysymyksiä myös sen kiinnostuksen ilmentymänä. Mutta se jää useimmiten vähemmälle huomiolle, että kuinka tärkeää on ikään kuin ohjata sitä toista sille epämukavuusalueelle, haastaa sen toisen ajattelua, ei päästä helpolla, vaan niin kuin koko ajan niin kuin liikuttaa sitä siihen suuntaan, minkä sinä tiedät esimiehenä ja minkä se tietysti johdettava myös on niin kuin itse pystynyt sanottamaan, että mihinkä sen oma kehittämispanostus siinä arjen suorittamisessa pitäisi laittaa. Ja vielä ei välttämättä, niin ehkä sana helinää, mutta huomaan miettiväni sitä, että kuinka suorituksen johtamisesta pitäisi niin kuin valmentavassa esimiestyössä kääntää sen aikaansaamisen niin kuin johtamiseen. Eli valmentava esimies on aikaansaamisen johtaja. Ja silloin sen tavoitteellisuuden korostus tulee esille, mutta kuitenkin hyvin osallistavan ja arvostavan ajattelun ja suhtautumistavan kautta. Siinä olisi niin kuin jotenkin yksilölähtöisesti, kun ajatellaan, niin ydin tuota viesti. Ja tämä tavoitteellisuus sitten, sitä tätä ajattelua ollaan nyt parasta aikaa viimeistelemässä, kirja tiimin valmentamisesta piti ilmestymään tämän vuoden puolella, mutta siinäkin taitaa käydä vähän niin kuin äskeisessä kalvossa, että siirtyy alkuvuoteen se kirjan ilmestyminen. Joka tapauksessa tämä kuva viestii siitä, että miten me ajatellaan tavoitteellisuudesta, että kuinka paljon siinä on toisaalta niin kuin huomio vähän niin kuin sen suorittamisen tai aikaansaamisen maailmassa tuolla vasemmalla ja sitten toisaalta oppimistavoitteet oikealla ja ainakin oma kokemus on se, että jotenkin molemmat tarvitaan. Et jos se jää pelkästään tuohon suorittamisen maailmaan, niin oli se sitten mittari mikä tahansa, yksikköjä mitä pitää myydä tai suorittaa, niin se on hyvin niin kuin kylmää. Noin keskimäärin ehkä neljäsosa ihmisistä innostuu siitä, kun ikään kuin saa luotua itselleen semmoisen selkeän niin kuin mitattavan määrällisen suorittamistavoitteen.
se rinnalle valmentava esimies tuo ehdottomasti sen oppimistavoitekulman myös, joka kysyy jotenkin sitä niin päin, että mikä on se, mitä mä oon nyt just tässä kohtaa itseni kanssa haluamassa oppia ja kehittyä. Mikä on se mun käyttäytyminen, jonka kanssa mun ikään kuin arki suhteessa siihen perustehtävään tai suhteessa tähän tiimiin, missä on osa, niin voisi ottaa uuden tai seuraavan askeleen. Eli ja nämä molemmat ikään kuin oppimisen ja suorittamisen ikään kuin tavoitteet, niin ne on niin kuin tätä ikään kuin lopputuloksen kuvaamista. Eli silloin mielikuva, valmentava esimies ohjaa sinne niin kuin maailmaan, miltä tilanne näyttää, kun nämä molemmat ikään kuin ulottuvuudet on totta. Ja sitten, että se ei jää pelkästään siihen niin kuin lopputuloksen kuvaamiseen, niin tarvitaan näitä prosessitavoitteita, eli niitä arjen tekoja, joilla sitten esimies auttaa sitä toista ja ottamaan sitoutumisen askeleita sitten sitä sovittua kohti. Siinä ikään kuin se peruskivijalka. Joo. Sitten jos tästä suunnataan huomio sit siihen, että mitä tämä tarkoittaa tiimivalmentamisena, niin tämä kuva oikeastaan kiteyttää sen kaiken joka lähtee siitä, että tuo äskeinen tavoitteellisuuden maasto on tuolla ykkös niin sanotussa positiossa. Eli tokikin esimiehen valmentavan esimiehen ja sen tiimiään valmentavan esimiehen yksi tärkeimmistä tehtävistä on se, että sillä on jotenkin vastuulla, ensisijaisella vastuulla se, että me yhdessä jotenkin ollaan liikkumassa tiettyyn suuntaan. Oli se suunta sitten ylhäältä annettu, niin kuin tietysti usein on, tai sitten se, että ne on porukan kanssa itse sitä oltu yhdessä luomassa, mutta joka tapauksessa, että mitä me ollaan oikeasti tekemässä ja miksi, niin näihin kysymyksiin ehdottomasti esimiehellä täytyy olla vastaus. Ja se on myös samalla sit sitä, että luodaan ne pelisäännöt ikään kuin sen yhdessä tekemisen ja sen tavoitteen saavuttamisen mahdollistamiseksi. Se on toi ensimmäinen positio. Eli tämmöinen tavoitteellinen suunnannäyttäjä, jos nyt sen yhteen sanaan sanottaa. Sitten on toi toinen positio tuossa keskellä, ja se ensisijaisesti on sitä niin kuin arjen tekemistä yhdessä olemista ja sen yhteistyön rakentamista ja sitten dialogia, jota synnytetään sitten sen tiimin sisällä. Ja toi kysymys, miten on niin kuin ensisijaisesti niiden johdettavien vastuulla. Eli esimies ei ole se, joka kertoo, että hei nyt tämä tehdään niin tai näin. Koska jos esimies lähtee siihen asiantuntijamindsettiin, eli esimiehellä on se tieto, niin silloin käy niin, että ne johdettavat tiputtaa helposti pallonsa. Ja vastuu on sillä esimiehellä, jos tulee, mitä sitten tuleekaan mokia, tai muuten ei päästä maaliin sillä valitulla tavalla, niin ei synny sitä niin vastuunottamisen kulttuuria ja sitoutumisen kulttuuria. Eli se on niin esimiehen kulmasta, se on sitten tässä miten kohdassa se positio sitä, että mä niin varmistan sen, että täällä tämä ryhmä toimii. Se on sitä, että puututaan niihin epäkohtiin, havaittuihin ilmiöihin, mitä siellä tapahtuukaan, haastetaan sitä yhteistä ajattelua, ei pelkästään sen yksilön ajattelua, vaan otetaan se ryhmän ikään kuin voima käyttöön. Se on sitä, että palavereissa ollaan niin kuin, ei sitä monologiaa, vaan haetaan se porukan ääni sieltä, ei suostuta siihen, että ihmisillä ei ole mielipidettä. Se on sitä yhdessä tekemistä ja yhteistyön rakentamisen osaamista. Ja sitten on vielä viimeinen positio, jossa mennään niin kuin tämän osallistavan mahdollistajan maailmaan. Ja siellä sitten se tarkoittaa enemmän siitä osallistamisen taitojen varustamista ja oppimista niin esimiehenä. Ja niiden edellytysten luomista, joilla se toiminta sitten pelittää. Siinä olisi nämä kolme positiota. Ja nyt jos tästäkin pieni semmoinen
välähdys. Et missäs näissä positioissa sulla on oma vahvuutesi? Toki on varmaan erilaista ymmärrystä, mitä näin sitten tarkoittaa osaamisena, mutta semmoisena fiiliksenä vähän niin kuin reflektoi siinä itsesi kanssa, mikä näistä puhuttelee eniten. Joo, vielä nyt tuli viimeinenkin vastaus sieltä, joka tämä vaikuttaa varsin kiinnostavalta. Eli siellä selkeästi painopiste on nyt siellä mahdollista ja osaamisessa, ja hyvä niin. Koska mä luulen, että tai niin kuin jos nyt ottaa laajempi perspektiivi siitä, että mitä tämä nyt näiden jakauma suomalaisessa organisaatiokontekstissa on, niin kyllä tuo ykköspositio on se, missä on eniten osaamista. Et sinänsä niin kuin edustatte ainakin nyt jonkinlaiseen keskivertoon poikkeavaa ryhmää, ja hyvä niin. Mutta okei, tietysti samalla kun tämä joudutte ottamaan kantaa siihen, mikä on se vahvuus, niin sitten siis kysymys siitä, että miten se, missä niin kun en ole kaikkein luontaisimmillani, niin mikä on siellä sitten se askel ottaa uusia niin kun suuntia. Mutta se jätetään nyt tässä kohtaa teidän omaan päähän. Eli tässä on niin kun Panduran, joka on näitä vanhoja klassikkoja, niin äärimmäisen hyvä kiteytys siitä, että jos puhutaan niin kuin joukkueesta tai tiimistä, joka toimii, niin sillä on parhaimmillaan jaettu uskomus siitä, että se kykenee organisoitumaan ja ottaa se tarvittava suunta sille yhteiselle tekemiselle, jotta ne haasteet, jotka sinne ympäristö heille tuottaa, niihin voidaan vastata. Eli kyky organisoitua, ja se on sen ryhmän ja kun kollektiivinen uskomus. Ja siinä on niin kuin iso viisaus, että se ei ole todellakaan sen niin kuin esimiehen päässä oleva ajatus, että nyt minä haluan, että tämä porukka menee tuonne suuntaan ja tekee sitä tai tätä. Vaan se on saanut luotua sillä valmentavalla otteella siihen itseluottamuksen siihen sen porukan sisään, jossa tämä organisoituminen tapahtuu. Minusta erittäin hyvin ilmastu, vaikka tästä on jo jokunen 10 vuotta, kun tämä on Panduran kylästä tullut, niin siinä on erittäin iso viisaus. Ja mitä se yhdessä organisoituminen tarkoittaa käytännössä, niin se on tuolta vasemmalta tuon perinteisemmän palaverikäytäntömielikuvan muutosta siihen yhdessä ajatteluun, joka taas tässä toisessa kuvassa on niin kuin enemmän läsnä. Ja se, että vaikka tämä näyttää kauhean helpolta näin niin kuin paperilla, niin toki se on myös helppoa sitten, kun sen pää on saanut auki. Mutta se on pitkälti kiinni siitä, että ikään kuin se odotus sillä tiimiläisellä sitä palaveria tai tapaa toimia kohtaan on se, että minä tulen tänne istumaan ja minä olen se passiivinen, joka sitten vastaan, kun kysytään, ja teen sen, kun on minun vuoroni esittää se tietty asia. Ja siihen ajattelutapaan tämä valmentava ajattelu ja valmentava toiminta pistää kyllä ihan pakan uusiksi. Mutta se lähtöliiklaukaus tapahtuu se esimiehen ikään kuin toimesta. Joo, hyppään tästä tämän nyt yli. Tässä on vielä sellainen hyvin keskeinen ikään kuin ajattelutapa oikeastaan sen yhdessä tekemisen, eli tuon kakkosposition niin kuin äärellä. Ja jotenkin se niin kuin paljon kuulee puhetta, että on niin kuin arvostelua tai semmoista palautetta, jonka on niin kuin pitää suojautua, puolustautua. Sen sijaan, että siinä heijastuisi se arvostus. Ja lopulta sitten kuinka pienillä tekemisillä sitä arvostuksen ansaintaa alkaa tapahtua.
Ja se tapahtuu sillä, että noi tommoset ei-alkuiset puheenvuorot, niin ne pitäisi, ja sitten taas jos on tämmöinen ei-kaveri, niin peilata sitä eitä vähän niin kuin takaisinpäin, että hei, mitä se tuolla niin kuin, mikä ton ajatuksen takana on, ja miten se toinen näkee sen, että jos on niin kuin ei missään nimessä asenne, niin mitä siitä seuraa, jos ja kun se on se perusmindset. Eli tavallaan pistää se toinen niin kuin myös tilille niistä ajattelusta. Siis voihan olla ihmisellä oikeus sanoa, että ei onnistu, ehdottomasti. Mulla tulee sellainen kokemus, että tämä ei onnistu. Mutta sitten se hyvä valmentaja lähtee kysymään, että hei, mistä toi syntyy, miten sä niin kun oot päätynyt siihen, missä kohtaa siinä on sellainen epäilyn paikka, joka ehkä voisi ollakin mahdollista, missä olosuhteessa tässä voisi olla mielekästä toimia tämän mukaan, et cetera. Niin kun huomaatte kysymyksillä, niin kun haastaa sitä toista sen oman ei-uskomuksen äärelle. Eli se on puuttumista. Se on niin kuin aktiivista tarttumista siihen tekemiseen. Silloin rupeaa näkymään tämä arvostuksen idea. Sitten jotenkin hyvä esimiehen nyrkkisääntö tähän ehkä mahdollistajan roolin aktivointiin on se, että mikä on se sinun esimiehen palvelulupaus. Eli ei olekaan kyse nyt asiakaslupauksesta, vaan esimiestyön palvelulupauksesta. Tuossa on vain esimerkki siitä, mitä se niin kuin voi olla. Ne on jokaisen itse määriteltävissä. Mutta on hyvä itselle kiteyttää, että hei, tätä mä ajattelen, tätä mä tarjoan tällä mun palvelufunktiollani esimiehenä olemisessa. Ja sitten siitä niin kuin käyn sen keskustelun tai juttelen porukkani kanssa, että hei, näin mä ajattelen. Tämä on se, mihinkä mä uskon ja mitä mä haluan suhteessa teihin tehdä. Ja pieni vaiva, mutta takuu varmasti semmoinen, jolla se arvostus siitä esimiehen toimintaa kohtaan myös niin kuin kasvaa merkittävästi. Joo. Tässä nyt on tullut semmoinen niin kuin hyvin pikakatsaus siitä, että mitä tuota se valmentaminen voisi olla. Ja tässä nyt vielä toinenkin esimerkki, jossa tavallaan tämmöinen valmennusvarttityyppinen yksilöiden kohtaamisen ja kehittämisen rakenne, jossa on jotenkin vaan on niin kuin vartin aika, joko se on, jos ei viikoittain, niin ainakin kuukausittain ikään kuin tila sille yhdessä ajattelulle. Hyvin simppeli malli, joka toimii, ettei mennä siihen semmoiseen kehityskeskustelumindsettiin, jossa kerran tai kaksi vuodessa sitten ladataan kaikki, vaan että ollaan jotenkin kiinnostuneita sen toisen tekemisestä. Joo, nyt ytimekkäästi kyse on siis siitä, että valmentava esimies tekee toisista tähtiä. Ja jos nyt tätä ajattelua sitten vielä vähän heidän teille sinne mietittäväksi, että miten tärkeänä tämän kaltaisen ajattelun lisäämisestä näet sinne sun omaan organisaatioon. Ja sieltä nopeasti tulee vastaukset, jossa lopputulos ei varmaan kauheasti yllätä. Yes, eli siellä ollaan nelosen ja vitosen välissä hyvinkin tasaisesti, joka on tietysti vähän niin kuin itsestäänselvyyskin. Tämä kysymys oli oikeastaan ennakkoa sille, että miten sitten, jos katsot peilistä itseäsi, kuinka näet oman kasvusi tarpeen tässä valmentavassa otteessa. Joo, sieltäkin tuli nopeasti vastaukset ja
siellä olette sen verran valveutuneita, että entistä selkeämmin se tarve on olemassa. Hyvä niin. Oikeasti kun itse ajattelen sitä omaa kasvua tässä ajattelussa ja toiminnassa, niin se on prosessi, joka jatkuu, eikä varmaan tässä koskaan tule niin valmiiksi. Mutta se, että kun sitä ikään kuin ajattelua jotenkin vaan ruokkii, treenaa ja saa palautetta siitä omasta tekemisestään, niin kyllä se on vaan sit niin palkitsevaa, kun näkee myös sit ne tulokset siinä omassa lähipiirissään. Että mitä alkaa toisessa tapahtua, kun se yksilö tai se tiimi rupeaa toimimaan. Joo, tässä muutama minuutti aikaa vielä kiteytetysti tämä niin kuin samainen teema muutamaan kirjaan kiteytettynä, eli tuo Valanto esimieskirja tosiaan siellä löytyy meidänkin kautta, niitä saa tilata, ja kohta myös tuo toinen kirja on julkaisukunnossa, että sitä vielä vähän viilauksia tehdään. Mutta jos oikeasti haluatte tulla niin kuin, vähän niin kuin syvä oppimaan, niin tässä on vielä viimeiseksi muutama uniikki tilanne, eli nyt tässä vasemmalla puolella on tämä ykköskohta, eli me ollaan tässä Coaching Houseissa, tehdään näitä ammattikoulutuksia myös, jossa on jokaisessa ryhmässä ollut aina se muutama tämmöinen hyvin edelläkävijä esimies kautta johtaja, joka todella haluaa siis syvä oppia sitä, että se on semmoinen mylly kyllä, että jos joku on 8 päivän myllyn käy kaikki ne harjoitteluineen, niin silloin voi sanoa, että on kyllä kivijalka kunnolla maalattu ja perustettu sinne arkeen. Eli siellä on sisäisiä kehittäjiä ja tosiaan esimiehiä, ennen kaikkea sen organisaation sisäisiä toimijoita. Toki jos on yrittäjäksi haluavia, niin siellä on myös ollut niitäkin, mutta selvästi vähemmistönä. Ja nyt seuraava ryhmä alkaa ihan tässä pari viikon päästä, että jos oikein olette kiinnostuneita, niin laittakaa mulle mailia siitä, niin voidaan vielä katsoa, mitä siinä voisi olla mahdollista. Et siinä muutama paikka on kyllä vielä vapaa. Sitten tämä toinen on sitten, tuossa alkaa joulukuussa vähän niin kuin pienemmällä panostuksella, mutta yhtä lailla prosessimaisesti on valmentavan esimiehen tämmöinen 3,5 päivän kokonaisuus, ja siihen niin kuin tulee myös sit mukaan tämän valmentavan esimiestyön palautteenanto niin kuin sit tätä palautesitomasta organisaatiosta, ja muutenkin haetaan niin kuin selkeästi sen niin kuin esimieshatun kautta sitä tekemisen tapaa, ja siinä ei ole nyt se sertifiointi kautta tämmöinen ammattikoutsote niinkään ydinkeskiössä, vaan se on se esimiestyön arki. Eli siihen löytyy tuolta nettisivulta näihin molempiin tarkempaa tietoa ja ei muuta kuin ikään kuin sen kautta eteenpäin. Meillä on tässä vielä tasan minuutti aikaa, niin ainakin johonkin kysymykseen olisi vielä tila vastailla, jos mielen päällä siellä kysymyksiä liikkuu. Eli kello on sopivasti 9:14. Jos ei kohta tule kysymyksiä, niin minä omalta puoleltani tässä kohtaa kiitän. Ja vielä vastatkaa siihen pieneen loppukyselyyn, joka tulee tuossa ihan kohta teille sinne, niin päästään täälläkin päästä taas kehittämään tätä toimintaa eteenpäin. Mutta kiitokset hei tästä aamupäivästä tai aamuhetkestä. Ja olkaa yhteydessä, jos haluatte lisää oppia ja ymmärrystä tämän valmentavan esimiestyön mahdollisuuksista. Hyvää työpäivää.